Missähän se voisi olla? Mitä sinä etsit? Hei! Missä minun sohvani on? Anteeksi, unohdinko kertoa, myin sohvasi kirpputorilla. Sain sitä hyvän hinnan, 30 euroa. Mitä? Myit sohvani 30 eurosta? Hei! Missä telkkari on? Myin senkin. Siitä sai paljon enemmän. 32,5 euroa. Hei, tuossahan se onkin. Tästä saa varmasti aimosumman rahaa. Tämä lippalakkisi on aika hyvässä kunnossakin. Hei, anna se tänne. Sitä et kyllä myy, se on minun. Siinä tennislippiksessä on minulle omistettu nimmarit John McEnroilta. Hyvä, sehän vain nostaa hintoja. Anna se takaisin. Et saa myydä sitä. No, ei sitten. Siitä olisi kyllä varmaan saanut jo 40 euroa. 40? Se muuttaa asiaa. Siinä myy se vaan, mutta puolet rahoista minulle. Kiitos paljon. Lähdenkin tästä nyt vähän hakemaan rahaa. Voinpas tästä lähteä itsekin hakemaan hieman aamupalaa. Mitä ihmettä täällä oikein on tapaa? Leonardo on myynyt talomme tyhjiksi! Siltä näyt. Leonardo myi myös minun korkkipyssyni. Ja minun hammasarjon. Nuppineula. Tada. Jättinuppineula. Paljon rahaa tietää. Tietääpä hyvinkin. Jättinuppineula. Paljon rahaa tietää. Mitä hiskattia? Hei, kamut! Katsokaa, mitä mä löysin kirpputorilta. Lippalakki, 30 senttiä. Voi pojat, Piipop, onpa se komea. Eikö? Ja ostin mä vielä yhden kirjankin. Kattokaa, tän kirjan mä löysin Franklin etsi ystävää. Hei! Tän kirjan välistä tippui joku lappu. Hei, Finski, mitä siinä lukee? Siinä lukee, että Sillijuuston pitson ohje. Sillijuuston? Hei, Finski, voit sä lukea mulle sen ohjeen? Selvä, tässä lukee näin. Juusta, Silliä ja... Sitten tästä ei saa selvää ja... Sitten tässä lukee... Ketsuppia ja sitten tässä lukee... Silja ja juustoa ja sitten... Siihen tämä loppuu. Tässä ei ole enempää tekstiä. Jossakin täytyy olla tämän ohjeen toinen sivu. Ei ainakaan tässä kirjassa. Tässä ei ole muita sivuja. Aina kun mä löydän Siljuustopitsan ohjeen, siitä puuttuu toinen sivu. Joskin tämä oli ensimmäinen kerta. Hei, minä keksin! Etsitään kirjan alkuperäinen omistaja ja käydään hakemassa hänen luotaan Sillijuustopitsan toinen puoli. Hyvä idea! Tässä lukeekin omistaja, joka on... Donadello, onko meillä mitään syötävää? Ei ole! Ei olekaan! Leonardo myi myös meidän kaikki ruokamme kirpputorilla. Oi ei! Hei, Leonardo tuli kotiin. Niin tulin, ja katsokaas mitä minulla on tuomisinani. Kokonainen antiikkinen teeastiostosetti. Todella arvokas. Näitä kippoja varten myin kaikki talomme irtaimistot, jotta rahani riittäisivät näihin teeastiastoihin. Mutta eihän meillä kukaan edes juo teetä. Eipä juo, ei. Mutta kukapa nyt ei maksaisi maltaita saadakseen näin mahtavan teeastiasta.
Kaiken lisäksi aitoa kiinalaista laatua, Made in Taiwan. Ostin astiaston antiikkisen, maksoi maltaita arvosen. Oli nähkääs miltei korvaamaton, mutta nyt tää jätkä onnellinen on. Torilla, kirpputorilla, oli korilla, täytetty semmoinen ja halvalla. Kirpputorilla oli vaatteita, levikset ja jamekset. Reikäiset, mutta uuden veroiset. Kirpputorilla nyt myös on korkkipyssyni arvoton. Sen ehkä sieltä joku poika löytää ja pettyy siihen, koska se on rikki. Kirpputori on loistopaikka. Kirpputori on iloinen. Kirpputorilla viihtyy vaikka miljonääri satakiloinen. Kirpputorilta myös löysin sen Pää kiinni, Bibo! No sori, mä vain koitin laulaa. Mitä hittoa me oikein teemme teastiastolla? Eihän meistä kukaan osaa edes keittää teetä. Niin, paitsi minä osaan keittää lihakeittoa. Voi, ettekö te ymmärrä? Katsokaas nyt kuinka kauniitakin nämä ovat. Tarvitseeko näiden edes olla mitenkään hyödyllisiä? Nämähän ovat jo yksistään niin kauniita, että riittävät koristeeksi. Pääasiahan on, että ne pääsivät nyt hyvään kotiin. Niin, mutta meille tämä ei ole enää hyvä koti. Eihän täällä voi tehdä enää edes keppasia, kun menit myymään minun papaattipitsani ja kurkkipyssäni. Hei hei, täällä minä. Kuka minä? Eikä, vihreitä miehiä! No hei! Hei! Nyt mulla leikkas jostain kirjanomistajan Trutles, niin silloinhan sen toisen puolen sin reseptistä täytyy olla Trutlesten luona. Hyvä, Bebop, nyt sulla leikkaa. Mä mahdan lähteä pikku vierailulle Trutlesten luokse. Minusta nämä ovat niin kauniita, että näitä voisi katsella päivätolkulla. Maltan tuskin odottaa, jahka pääsen näyttämään näitä ystävilleni. Harmi vaan, mutta ei sulla edes ole niitä. Ei sen väliä. Tällaisen teastiaston avulla ystäviä löytää helposti. Sattuuko teillä olemaan toista puolta sillipizzareseptin toisista puolista? Siliustopizzaa! Hei! Mitä? Siliustopizzahan on maan mainiota herkkua. Hei, onpas komea kusikuikka. Bebop, siisti suotasi tämän perheohjelman. Ai niin, mä oon noihin, sori. Odotas, Bebop, käyn katsomassa sinulle sitä ohjetta. Muistaakseni olen nähnyt chiliustopizzan ohjeen täällä. Ellen sitten sattunut myymään sitäkin kirpputorille. Hei! Tuollahan se taitaakin olla hyllyn ja seinän raos. No niin. Täällä on ohjeesi, Bebop. Hyvä, mä otan sen ja häivyn. Hei, hetkinen. Taidan kyllä itse tarvita tätä. Ajattelin nähkääs juuri tänään kokata chiliustopizzaa uudella teeastiastollani. Tänne se ohje! Hei, hetkinen. Saat tämän heti, kunhan olen itse ensin testannut tätä ohjetta uudella teeastiastolla. Mä haluan sen heti! Kärsivällisyyttä, Bebopseni. Mitä se tarkoittaa? Tästä saat! Ai! Mä lähdenkin tästä itkut. Ja otan myös nää mukaan, koska Leonardo ärsytti mua. Hei, Bebop, ootas vähän. Mitä? Me muutetaan teille! Joo, koska Leonardo myi kaikki meidän tavarat pois kirpputorille. Niin möi, ja myös kaikki mun tavarat ja telkkarin. Telkkarin myös se myös työn telkkarin? Voi hiiskatti. Tulkaa vaan, lähdetään. Tyhmä loppu. Vai loppuksi tää vielä?
tästä sillijuustopitsasta mahtaa tulla hyvää! No niin, tämän ohjeen mukaan siihen tulee vielä lopuksi hapankaalia ja kermaa. Hapankaalia ja kermaa? Aika kummallista minusta. Ai niin, ja unohdin vielä sanoa. Täällähän luki jo hieman aiempana palsternakkaa. Hei, palsternakka! No niin, nyt tää pizza on valmista ja siitä tuli varmaan hyvää. Hei, mikä haju! Hei, Piipop, odotas, mitäs tässä ohjeen viimeisenä lukee pienellä tekstillä? Palsternakka piirakan ohje osa 2. Palsternakka siljuusto pizza! Piirakka pizza! Me muutetaan kotiin! Täällä on kyllä kieltämättä hieman yksinäistä ilman poikia. Mutta onneksi sain sentään tavarat ostettua takaisin. Eihän niitä kukaan tahtonut, kun niissä oli minun sillijuustopizzatahroja. Me tulimme takaisin! Minä myös. No! Mä en saa mua tappelemaan.